niin kuin taas se uskomus on monesti, että no joo, sekin, että sehän on narkkari tai tämmöistä. Mä haluan näyttää sen ihan toisin. Että kun on oma itsensä ja niin tuomikko sitten, mä oon mikä mä oon ketään niin tuomikkeen sille omalta osalta, mä haluan sitten myös mut hyväksytään kyllä. Että oma käytös ja oma asenna, niin se oli, vaikka se tuntuu välillä, että ei se niinku, että aina pidetään niinku paskana ja saa semmoista kohtelua, mutta mä nyt haluan kuitenkin uskoa sen, että mä pystyn sen omalta osalta ainakin pikkuhiljaa raivaamaan. Mä en silleen halua alistua siihen. Et sitten jos se on joku, ne on sitä mieltä. Mä oon taas minä. Amatöörillä oli 12 vuotta. Et mähän ottelin niinku raskassa sarjassa sitten, kun mä siirryin ammattiuralle. Silloin tuli jo loukkaantumisia ja mä oon operoitu yhteensä 12 kertaa. Että oikeastaan akillesjänteestä niskaan niin leikattu. Joka paikka oli vähän remontissa. Ja mä lähti opiaateilla ihan niinku panakoodi, tramaali sillä. Ja tulehduskipulääkkeet. Ja sitten ne annos nousi ja tuli rauhoittavat tuli mukaan ja unilääkkeet. Ja sitten määrät kasvoi ja sitten se huomasikin sitten, se tuli vähän salakavallista se koukku. Siinä oli paljon kaikenlaista surua ja tuskaa. Ja mä sairastuin vakavan masennukseen ja sitten tuli suonensisäiset huumeet ja amfetamiini pääasiassa. Niin, sitten mä sekoilin oikein kunnolla ja mä syyllistyin törkeäseen huumausainerikokseen. Se tuntui, että mikään ei riitä, se kama ottaa niin vahva uuteen. Ja sitten se pienuuden ja mitättömyyden tunne, että kun urheilun loppu tavallaan, mulla ei ollut mitään takaporttia tai varaa suunnitelmaa B-tä, että niin kuin sinänsä silloinhan ei voinut osannut ajatella, koska ei ikään kokenut tuommoista, niin kuin, että mitä se sitten oikeasti onkin joutuu sinne kohdalle. Joka päivä on vähän niin kuin sviimeen. Mä halusin oikeasti apua, että on joko vaihtoehtona sitten se on se hauta, tai sitten mä yritän selvitä siitä, että mä haluan semmoiseksi, mikä mä oon ennenkin ollut semmoinen iso urheilija sydän ja täynnä tarmoa taas silleen, että ja tehdään hyviä juttuja. Sitten mä löysin salin ja sitten mun lapsuuden kaveri, mulla on semmoinen ydinporukka ja kummilapset ja rakkaat tämmöiset henkilöt ja läheiset niin kuin vanhemmat ja sisko, niin se antoi semmoista voimaa sitten, että mä haluan tavallaan selvitä. Ja sitten kun on päämäärä ja se on kirkas, mä haluan siihen, niin sitten mä myös pystyn toteuttamaan sen. Kukaan niin kuin, tai miksi haluaisi huonot asiat niin kuin kertoa, mutta sitten se voimavara taas siitä, että siitä on selvinnyt. Ja niin kuin päihteettömyys ja tämmöinen, niin mun mielestä se on äärettömän iso juttu. Sen jälkeen muu on paljon helpompaa elämistä. Se kääntyy hyväksi. Elämältä saa paljon enemmän, kun on niin kuin päihteet. Niin mä joskus en uskonut sitä.